Iippe, kerro mihin me ollaan menossa. Mannerheimin museo. Ei ole museo. Tai no jo tavallaan. Junanvaunu. Niin, se on museo myös. Tervetuloa tänne Salonki-vaunuun. Tosiaan siihen voitte laittaa vieraskirjaan nimet. Tästä saa ottaa kortteja ilmaiseksi ja sitten tuossa on tietoa vaunusta suomeksi ja tuossa on sitten muilla kielillä. Ja tämä on Mannerheimin virkavaunu A90. Tällä Mannerheim on taittanut noin 100 matkaa vuosina 1939-1946. Ja Mannerheimin syntymäpäivillä vuonna 1942, kun Mannerheim täytti 75 vuotta, niin meillä oli täällä vaunussa myös vieraajana Adolf Hitler. Ottaa siitä vielä niin kauan kuin niitä riittää. Siitä löytyy tietoa suomeksi ja tuossa muilla. Tämä oli tosiaan tämä salonki, missä sitten nämä virallisemmat tapaamit tai tämmöiset tärkeät henkilöt sitten tulivat keskustelemaan aina maailman asioista. Pesua. Varikolla. Vanha kuoppa. Sen jälkeen tämä kunnossa. Se on muuta kuin tuosta aulasta. Hieno se on.